Oppitunti 1. Ostoskokemus. Kävin eilen ostoksilla ja löysin vaatteita, mutta ne olivat kalliita. Se on liian huono. On turhauttavaa, kun löydät jotain, josta pidät, mutta se on budjetin ulkopuolella. Kyllä, yritän aina löytää laadukkaita tuotteita, mutta hinnat voivat olla järkyttäviä. Ymmärrän täysin. Kyse on tasapainon löytämisestä laadun ja hinnan välillä. Täsmälleen. Uskon, että alennusmyyntien tai alennusten odottaminen voi auttaa. Kyllä, ja ostoksia säästäväisliikkeistä voi myös tehdä loistavia löytöjä pankkia rikkomatta. Se on hyvä pointti. Pitäisi tutkia tuota vaihtoehtoa useammin. Tehdään suunnitelma, että lähdemme pian yhdessä säästöostoksille. Haluaisin sen. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Oppitunti 2. Viikoittainen ateriasuunnittelu. Meidän täytyy ostaa pinaatti. Pitäisikö meidän syödä tällä viikolla illalliseksi lihaa? Kyllä, ehdottomasti. Proteiinia ja kasviksia lisäämällä saat tasapainoisen aterian. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan ateriamme, jotta voimme tehdä ostoksia tehokkaasti. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Suunnitelma säästää aikaa ja rahaa. Lisäksi se varmistaa, että syömme terveellisesti koko viikon. Kyllä, ja voimme kokeilla uusia reseptejä pitääksemme asiat mielenkiintoisina. Olen innoissani kokeilemaan yhdessä keittiössä. Minä myös. Tehdään tästä viikosta herkullinen ja ravitseva. Luomme yhdessä upeita aterioita. Oppitunti 3. Joulukuun juhlat. Joulukuu on joulukuukausi. Useimmat ihmiset tekevät paljon jouluostoksia. Kyllä, se on niin kiireistä aikaa vuodesta, mutta myös täynnä iloa ja jännitystä. Täysin. Sisustus ja juhlatunnelma ovat aina kohottavia. Rakastan sitä, kuinka lomahenki yhdistää yhteisöt. Kyllä, se on loistava tilaisuus ihmisille levittää ystävällisyyttä ja iloa. Nautitaan juhlista niin kauan kuin voimme. Olen samaa mieltä. Kyse on näiden erityisten hetkien vaalimisesta rakkaiden kanssa. Yhdessä voimme luoda omia juhlaperinteitämme. Kyllä, odotan innolla kauden juhlimista kanssasi. Oppitunti 4. Matkaunet. Matkabucketlistallani sinun pitäisi ehdottomasti mennä Japaniin, se on upea kohde. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen aina halunnut kokea sen ainutlaatuisen kulttuurin. Kyllä, perinteen ja nykyajan sekoitus on todella kiehtovaa. Olen erityisen innostunut kokeilemaan aitoa japanilaista ruokaa. Täysin. Ruoka siellä on valtava osa kokemusta. Lisäksi temppeleihin ja puutarhoihin tutustuminen olisi henkeä salpaavaa. Aloitetaan yhdessä unelmamatkamme suunnittelu Japaniin. Rakastaisin sitä. Siitä tulee unohtumaton seikkailu. En malta odottaa, että pääsen tekemään matkaunelmistamme totta. Oppitunti 5. Ruokalistan suunnittelu. Luulen, että se on siinä. Odota, me tarvitsemme myös astianpesuainetta. Hyvä saalis. Keittiön kannalta välttämättömät pienet asiat on helppo unohtaa. Täysin. Kaiken tarvitsemamme ansiosta ruoanlaitto ja siivoaminen on paljon helpompaa. Kyllä,
ja on aina mukavaa, että keittiö on täysin varustettu. Varmista, että tarkistamme kaikki listallamme ennen kuin lähdemme kaupasta. Hieno idea. Näin meidän ei tarvitse tehdä toista matkaa myöhemmin. Olen iloinen, että olemme perusteellisia, se säästää aikaa pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Lisäksi tuntuu tyytyväiseltä, että kaikki on järjestetty ja valmiina. En malta odottaa, että pääsen kotiin ja aloitan ruoanlaiton kaikista tuoreista aineksistamme. Oppitunti 6. Ajo-ohjeet rautatieasemaa. Etsin lähintä rautatieasemaa, tiedätkö missä se on? Ah, olet onnekas. Se on aivan nurkan takana, ei kaukana täältä. Se on hienoa kuulla. Arvostan apuasi. Yritän päästä pian junaan. Ei hätää. Mene vain tätä katua pitkin, niin näet sisäänkäynnin vasemmalla puolellasi. Täydellinen. Pidän merkkejä silmällä. Kyllä, ne ovat yleensä melko selkeitä, joten sinulla ei pitäisi olla ongelmia. Olen iloinen, että kysyin. Olisi ollut vaivaa vaeltaa. Milloin tahansa. Autan mielelläni helpottamaan matkaasi. Kiitos. Muistan tämän varmasti tulevia matkoja varten. Oppitunti 7. Historiallisia oivalluksia. Vuonna 1950 näytti siltä, että rautatie sulkee osan työpajoistaan Stratfordissa. Se on tärkeä historiallinen hetki. Kaupunki on varmasti etsinyt ratkaisuja. Kyllä, vaikutus paikalliseen talouteen olisi ollut merkittävä. Täysin. Työpaikkojen menettäminen voi luoda heijastusvaikutuksen koko yhteisöön. On kiehtovaa nähdä, kuinka kaupungit sopeutuvat tällaisiin muutoksiin ajan myötä. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä ymmärtämään, miten yhteisöt kehittyvät. Katsotaanpa lisää tuona aikana tehtyjä päätöksiä. Hieno idea. Se antaa meille syvempiä näkemyksiä kohtaamistamme haasteista. Odotan innolla lisätietoja Stratfordin historiasta. Oppitunti 8. Verkkokauppa. Käyn yleensä kotini lähellä olevassa supermarketissa, mutta katson myös hinnat netistä. Se on fiksu strategia. Hintojen vertailu auttaa säästämään rahaa. Täysin. Joskus verkkotarjoukset voivat olla paljon parempia kuin myymälöiden hinnat. Kyllä, ja on kätevää nähdä kaikki digitaalisesti. Pidän siitä, kuinka helppoa on myös tehdä ostoslista verkossa. Täsmälleen. Se tekee ruokaostoksista paljon organisoidumpaa. Varmista, että tarkistamme molemmat vaihtoehdot ennen seuraavaa ostosmatkaamme. Hieno suunnitelma. Se auttaa meitä saamaan parhaat mahdolliset tarjoukset. Olen innoissani voidessani tehdä ostoksia älykkäämmin yhdessä. Oppitunti 9. Perheillallinen. Veljeni arvasi, että lähdemme syömään, mutta isäni sanoi ei. Ai oikeesti. Mitä toinen veljesi sitten kysyy? Hän kysyy, oliko isäni sen sijaan tehnyt erityisiä suunnitelmia illalliselle. Se on mielenkiintoista. On aina hauskaa nähdä, mitä perheillalliset sisältävät. Kyllä, kotitekoiset ateriat voivat olla yhtä nautinnollisia kuin ulkona syöminen. Olen samaa mieltä. Perheateriassa kotona on jotain lohdullista. Toivotaan,
että illallinen on jotain herkullista, josta jokainen nauttii. Täysin. Perheateriat ovat loistava tapa yhdistää ja saada kiinni. En malta odottaa kuulevani, mitä he päätyvät valmistamaan. Oppitunti 10. Marsin tutkimus. 4. planeetta Auringosta on Mars, joka tunnetaan punaisesta väristään. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka Mars on vanginnut ihmisen mielikuvituksen niin pitkään. Täysin. Ajatus Marsin tutkimisesta ja mahdollisesti sen asuttamisesta on jännittävä. Olen samaa mieltä. Edistys avaruustutkimuksessa on todella merkittävää. On mielenkiintoista pohtia elämän mahdollisuuksia muilla planeetoilla. Kyllä, tekemämme löydöt voivat muuttaa käsitystämme maailmankaikkeudesta. Seurataan viimeisimmät uutiset Mars-lennoista. Hieno idea. Olen innoissani siitä, mitä voimme paljastaa tulevaisuudessa. Yhdessä voimme tutkia avaruuden ihmeitä. Oppitunti 11. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Mielestäni tämän uuden aloitteen tavoitteena on tarjota enemmän joustavuutta työn ja yksityiselämän tasapainossa. Se kuulostaa hienolta. Joustavuus voi todella lisätä tuottavuutta ja onnellisuutta työssä. Täysin. Sen avulla tiimin jäsenet voivat hallita aikaansa tehokkaammin. Kyllä, kun ihmiset tuntevat tukea, he ovat usein motivoituneempia ja sitoutuneempia. Uskon, että tämä muutos voi merkittävästi vaikuttaa joukkueemme dynamiikkaan parempaan suuntaan. Ehdottomasti. On tärkeää, että jokainen tuntee, että hänen henkilökohtaiset tarpeet tunnustetaan. Yhdessä voimme edistää tätä uutta lähestymistapaa ja nähdä, miten se kehittyy. Olen innoissani mahdollisista myönteisistä muutoksista, joita tämä voi tuoda. Jatkamme keskustelua tavoista hyödyntää näitä mahdollisuuksia parhaalla mahdollisella tavalla. Oppitunti 12. Musiikkitunnit. Kyllä, otin oppitunteja muutaman vuoden. Se oli kovaa työtä, mutta se oli sen arvoista. Se on vaikuttavaa. Soittimen oppiminen voi olla melko haastavaa, mutta palkitsevaa. Täysin. Vaadittu omistautuminen auttaa sinua arvostamaan musiikkia enemmän. Ihailen sitoutumistasi. Mitä instrumenttia opit soittamaan? Soitin kitaraa ja pidin siitä, kuinka monipuolinen se on eri musiikkityyleille. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kuulla sinun soittavan joskus. Pelaan mielelläni puolestasi. Musiikkia on aina mukava jakaa muiden kanssa. Kyllä, musiikilla on erityinen tapa tuoda ihmisiä yhteen. Suunnitellaan pian jam-session. Voin opettaa sinulle muutaman soinnun. Oppitunti 13. Tulevaisuuden suunnitelmat. Hei, olen viime aikoina ajatellut tulevaisuuttamme. Oletko tehnyt suunnitelmia? Kyllä, olen harkinnut muutamia vaihtoehtoja, mutta mikään ei ole vielä kiveen hakattu. Se on ymmärrettävää. On hyvä pitää vaihtoehtomme avoimina tutkiessamme. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää pysyä joustavana ja avoimena uusille mahdollisuuksille. Olen samaa mieltä. Tulevaisuuden visio voi ohjata meitä päätöksenteossa. Kyllä, ja se auttaa keskustelemaan ajatuksistamme selventääksemme tavoitteitamme. Pidetään toisiamme ajan tasalla suunnitelmistamme, jotta voimme tukea toisiamme. Haluaisin sen. On aina hyödyllistä, jos on joku, jonka kanssa jakaa ideoita.
Yhdessä voimme suunnitella polkujamme ja saavuttaa unelmamme. Oppitunti 14. Alkuperä ja tausta. Joten, Mark, mistä olet alun perin? Olen kotoisin pienestä kylästä maaseudulta, kaukana kaupungista. Se kuulostaa hurmaavalta. Uskon, että siellä kasvaneella oli omat ainutlaatuiset kokemuksensa. Kyllä, se oli rauhallista ja kaunista, meitä ympäröi paljon luontoa. Ymmärrän, kuinka se muovaa näkemystäsi elämästä. Ehdottomasti. Se opetti arvostamaan yksinkertaisia asioita. Kerromme lisää taustoistamme, on kiehtovaa oppia toisiltaan. Olen samaa mieltä. Erilaiset kokemuksemme voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Odotan innolla kuulevani lisää tarinastasi. Oppitunti 15. Päivittäistavarakauppa. Se on hyvä kuulla. Onko sinulla omenoita? Kyllä, teemme. Meiltä löytyy punaisia ja vihreitä omenoita. Täydellinen. Rakastan molempia, ne sopivat hyvin välipalaksi tai leivontaan. Täysin. Omenat ovat myös niin monipuolisia ja terveellisiä. Varmistetaan, että hankimme joitain seuraavaa reseptiä varten. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tarkistaa, tarvitsemmeko muita hedelmiä. Hieno idea. Erilaiset hedelmät voivat pitää ateriamme mielenkiintoisina. Olen innoissani tutkiessani kaikkia markkinoiden vaihtoehtoja. Minä myös. Täytämme kärrymme tuoreilla tuotteilla. Oppitunti 16. Yhteyksien luominen. On tärkeää luoda yhteys aiheeseen ja luoda rento ilmapiiri. Olen täysin samaa mieltä. Mukavat puitteet kannustavat avoimeen kommunikointiin. Kyllä, kun ihmiset tuntevat olonsa mukavaksi, he todennäköisemmin jakavat ajatuksensa. Täsmälleen. Kyse on luottamuksen ja ymmärryksen rakentamisesta. Harjoitellaan tekniikoita, jotka auttavat luomaan tämän yhteyden keskustelujemme aikana. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Haluaisin kehittää viestintätaitojani. Yhdessä voimme luoda positiivisen ilmapiirin kaikille mukana oleville. Kyllä, odotan innolla kykyämme olla tekemisissä muiden kanssa. Siitä tulee palkitseva kokemus meille molemmille. Oppitunti 17. Kiitospäivän ateriat. Tähän liittyy kiitospäivän ateria, jolloin syödään niin paljon hyvää. Kyllä, kiitospäivä on erityinen aika täynnä herkullista ruokaa ja yhdessäoloa. On hämmästyttävää, kuinka ruoka voi tuoda ihmisiä yhteen ja luoda kestäviä muistoja. Täysin. Jokaisella ruualla on usein tarina tai perinne takanaan. Minusta on ihanaa kuulla, millaisia ruokia ihmiset valmistavat perheilleen. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka kulttuurit vaikuttavat noihin kulinaarisiin perinteisiin. Kiitospäivä on todella kiitollisuuden ja ilon juhla. Muista vaalia niitä hetkiä ja ihmisiä, joiden kanssa jaamme ne. Ehdottomasti. Rakkaus ja nauru tekevät ateriasta ikimuistoisen. Oppitunti 18. Pelinvaihtaja. Kyllä, se on pelin vaihtaja. Se varmistaa, ettei mikään tartu pannuun. Se on uskomatonta.
Hyvä tarttumaton pinta voi tehdä ruoanlaitosta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Se säästää aikaa siivouksessa ja mahdollistaa nautinnollisemman ruoanlaittokokemuksen. Rakastan sitä, että se saa yksinkertaisimmistakin aterioista tuntumaan gourmetilta. Kyllä, ja se rohkaisee luovuuteen keittiössä ilman pelkoa sotkuista. On hämmästyttävää, kuinka yksi pieni ominaisuus voi muuttaa tapaamme valmistaa ruokaa. Täysin. Ruoan laittamisen tulee olla hauskaa, ei työntekoa. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia reseptejä tällä upealla pannulla. Suunnitellaan pian ruoanlaittoilta. Voimme kokeilla herkullisia ruokia. Oppitunti 19. Matka-aika. Sijainnistamme matka kestäisi noin 16 tuntia välilaskulla. Vau, se on aikamoinen matka. Mutta määränpää on sen arvoinen. Kyllä, jokaisessa seikkailussa on haasteensa, mutta saamamme kokemukset ovat korvaamattomia. Täysin. Matkustaminen avaa silmämme uusille kulttuureille ja näkökulmille. Lisäksi on jännittävää tutustua uusiin paikkoihin ja tavata uusia ihmisiä. Olen samaa mieltä. Matkan aikana luomamme muistot ovat unohtumattomia. Varmistetaan, että suunnitellaan jännittäviä aktiviteetteja matkallemme. Kyllä. Odotan jo innolla kaikkia kokemuksia, joita jaamme. Siitä tulee seikkailu, joka on täynnä naurua ja löytöjä. Oppitunti 20. Kotitekoinen pizzailta. Seuraava kotitekoinen pizzailta. Olen ehdottomasti mukana. Minä myös. Se on aina loistava tapa yhdistää ruoanlaittoa yhdessä. Täysin. Pizzan tekeminen antaa meille mahdollisuuden olla luovia täytteiden ja makujen kanssa. Kyllä, ja on hauskaa nähdä, kuinka jokaisella on omat ainutlaatuiset mieltymyksensä. Rakastan kokeilla erilaisia juustoja ja kastikkeita löytääkseni täydellisen yhdistelmän. Sama täällä. Se on kuin herkullinen taideprojekti, josta voimme kaikki nauttia. Lisäksi paras osa on jakaa lopputuote yhdessä. Täsmälleen. Itse luomamme aterian nauttimisessa on jotain erityistä. Sovitaan päivämäärä seuraavalle pizzaillallemme, se on aina kohokohta minulle. Oppitunti 20. Aurinkoiset paikat kasveille. Selvä, löydän keittiöstäni aurinkoisen paikan kasveille. Ne viihtyvät todella runsaalla luonnonvalolla. Se on fiksu liike. Kasvit tarvitsevat auringonvaloa kasvaakseen vahvoiksi ja terveiksi, ja aurinkoisella paikalla voi olla kaikki ero. Täsmälleen. Mietin myös, mitä muita tarvikkeita saatan tarvita luodakseni kasveilleni kodikkaan tunnelman. Kyllä, voit harkita koristeruukkujen tai jopa pienen kasvitelineen hankkimista esittelemään niitä kauniisti. Se on upea idea. Kasvien nostaminen ei vain tee niistä näkyvämpiä, vaan lisää keittiön mukavan koristeellisen ilmeen. Täysin. Lisäksi kasvit voivat puhdistaa ilmaa ja luoda rauhoittavan ympäristön, mikä tekee keittiöstäsi kutsuvamman. Olen täysin samaa mieltä. On palkitsevaa hoitaa kasveja ja katsella niiden kukoistavan osana kotiasi. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi harkita myös yrttejä. Ne voivat olla sekä koristeellisia että hyödyllisiä ruoanlaitossa. Rakastan sitä ideaa. Tuoreet yrtit aivan keittiössä olisivat niin kätevät lisäämään makua ruokiimme. Oppitunti 22.
internetongelmat. Anteeksi, minulla on ongelmia internetyhteyden kanssa huoneessani. On ollut melko turhauttavaa yrittää pysyä yhteydessä. Se kuulostaa ärsyttävältä. Oletko yrittänyt pyytää apua hotellin henkilökunnalta? He voivat auttaa nopeasti. Kyllä, mainitsin sen vastaanotossa, ja he sanoivat lähettävänsä jonkun tarkistamaan ongelman huoneeseeni. Se on hyvä kuulla. Toivottavasti he ratkaisevat ongelman pian, jotta voit palata verkkotehtäviisi vaivattomasti. Arvostan sitä. Yhteydenpito on minulle tärkeää, varsinkin työsitoumuksissa, joita minun on hoidettava. Täysin. Nykyään luotettava internetyhteys on välttämätön niin työssä kuin vapaa-ajallakin. Kyllä, ja toivon, että he voivat korjata sen nopeasti. Minulla on lähetettävänä tärkeitä sähköposteja ja videopuheluita. Olen varma, että he käsittelevät sen viipymättä. Muista vain seurata, jos se kestää liian kauan. Kiitos neuvoista. Pidän sen mielessäni, on aina hyvä puolustaa tarpeitasi palvelun suhteen. Oppitunti 23. Ehdotusten laatiminen. Hienoa. Valmistelen ehdotuksemme ja varmistan, että se sisältää kaikki tarvittavat tiedot vahvan vaikutuksen tekemiseksi. Odotan innolla sen tarkistamista. Mielestäni on tärkeää, että meillä on selkeä ja ytimekäs suunnitelma, joka hahmottelee tavoitteemme tehokkaasti. Täysin. Hyvin jäsennelty ehdotus voi todella esitellä ideasi ja osoittaa sitoutumisemme projektiin. Kyllä, ja uskon, että asiaan kuuluvien tietojen ja esimerkkien sisällyttäminen vahvistaa tilannettamme ja auttaa meitä erottumaan kilpailijoista. Se on hieno pointti. Varmistan, että kerään kaikki tarvittavat tiedot, jotta voimme tukea ehdotuksiamme ja tehdä niistä vakuuttavia. Täydellinen. Kyse on ammattimaisen kuvan esittämisestä ja samalla välittämisestä innostuneisuudestamme projektiin. Kyllä, ja meidän pitäisi myös harkita, kuinka voimme käsitellä mahdollisia huolenaiheita tai kysymyksiä, joita saattaa syntyä tarkistusprosessin aikana. Täysin. Ennakoiva kysymys osoittaa, että olemme tehneet läksymme ja olemme valmiita kaikkiin keskusteluihin. Olen innoissani aloittaessani tämän ehdotuksen. Uskon, että meillä on loistava mahdollisuus edessämme. Oppitunti 24. Kahvisuunnitelmat. Se on hienoa. Osoittautuu, että olemme käytännössä naapureita, mikä on miellyttävä yllätys. Todellakin. On mukavaa tietää, että asumme niin lähellä, se helpottaa yhteydenpitoa ja hengailua useammin. Kyllä, meidän pitäisi ehdottomasti juoda kahvia joskus, se olisi loistava tapa päästä kiinni ja tutustua paikalliseen kahvilaelämään. Haluaisin sen. Lähistöllä on upeita kahviloita, joita voisimme kokeilla, jokaisella on oma ainutlaatuinen tunnelmansa. Täsmälleen. Paikallisiin paikkoihin tutustuminen voi olla hauska seikkailu, varsinkin kun löydät uusia makuja yhdessä. Ja se on loistava tapa tukea paikallisia yrityksiä samalla kun nautit laatuajasta ystävien kanssa. Täysin. Mielestäni on tärkeää edistää näitä yhteyksiä yhteisössämme samalla kun nautimme siitä, mitä sillä on tarjottavanaan. Kyllä. Tehdään suunnitelma tavata pian tuolle kahvitreffeille, odotan sitä innolla. Minä myös. En malta odottaa, että pääsen keskustelemaan hyvästä keskustelusta ja ehkä jopa kokeilemaan leivonnaisia juomiemme kanssa. Oppitunti 25. Matkan suunnittelu. Hienoa. Katsotaanpa matkamme viisumivaatimukset ja huolehditaan siitä, että meillä on kaikki järjestetty ennen lähtöä. Kyllä, se on välttämätöntä.
On tärkeää ymmärtää, mitä asiakirjoja tarvitsemme välttääksemme viime hetken ongelmia. Täysin. Haluan myös löytää edullisia lentoja sinne. Matkabudjetointi on ratkaisevan tärkeää, jotta voimme saada kaiken irti kokemuksestamme. Se on fiksu lähestymistapa. Olen kuullut, että ennakkovaraus voi joskus johtaa parempiin tarjouksiin ja vaihtoehtoihin. Kyllä, aion etsiä eri lentoyhtiöitä ja vertailla hintoja varmistaakseni, että löydämme parhaat vaihtoehdot. Täydellinen. Jos teemme työtä yhdessä, voimme virtaviivaistaa prosessia ja varmistaa, että kaikki on kunnossa. Olen samaa mieltä. Lisäksi se antaa meille mielenrauhan, kun tiedämme, että olemme hoitaneet kaikki tarvittavat yksityiskohdat etukäteen. Täsmälleen. En malta odottaa matkaamme. Se tulee olemaan hämmästyttävä seikkailu täynnä uusia kokemuksia. Kyllä, minäkin olen innoissani. Pysytään järjestyksessä, kun suunnittelemme kaiken, jotta voimme nauttia täysin poissaolosta. Oppitunti 26. Kuljetusmenetelmät. Päästäksesi paikasta toiseen, käytettävissä on monia erilaisia kuljetustapoja. Mikä on mielestäsi mukavi? Se on hieno kysymys. Uskon, että se riippuu usein etäisyydestä ja matkakohteesta, jota harkitsemme. Täsmälleen. Lyhyemmillä matkoilla kävely tai pyöräily voi mielestäni olla nautinnollisin ja ympäristöystävällisin vaihtoehto. Kyllä, ja sen avulla voit todella kokea ympäristön ja löytää piilotettuja helmiä matkan varrella. Mutta pitemmillä matkoilla julkinen liikenne tai kyytipalvelu voi mielestäni olla käytännöllisempää ja kustannustehokkaampaa. Täysin. Julkisen liikenteen käyttö vähentää myös liikenneruuhkia ja on usein kestävämpi valinta. Uskon, että oikealla suunnittelulla voimme maksimoida matkakokemuksemme ja samalla minimoida hiilijalanjälkemme. Kyllä, ja se voi olla loistava tapa olla vuorovaikutuksessa paikallisten kanssa ja saada tuntumaa alueen kulttuurista. Joten, onko jotain erityisiä menetelmiä, joista pidät matkasi suunnittelussa? Oppitunti 27. Historiallinen kritiikki. Tiedätkö, kun Livingstone saavutti Afrikan länsirannikon, erityisesti Luandan Angolan, häntä kritisoitiin hänen toimistaan ja päätöksistään retkikunnan aikana. Se on mielenkiintoista. Olen lukenut, että hänen tutkimusmatkansa saivat usein ristiriitaisia reaktioita, erityisesti mitä tulee hänen vuorovaikutukseensa paikallisten väestöjen kanssa. Täsmälleen. Vaikka hän pyrki edistämään kauppaa ja tutkimusta, monet kokivat hänen häiritsevän vakiintuneita yhteisöjä ja elämäntapoja. Ymmärrän, kuinka se aiheuttaisi paljon jännitteitä. Se on herkkä tasapaino tutkimisen ja paikallisten kulttuurien kunnioittamisen välillä. Kyllä, ja on tärkeää tunnustaa Livingstonin kaltaisten historiallisten henkilöiden monimutkaisuus, jolla oli sekä ihailijoita että arvostelijoita. Ehdottomasti. Hänen panoksensa etsintään ja kartoittamiseen oli merkittävä, mutta näiden toimien seurauksia ei myöskään voida jättää huomiotta. On kiehtovaa tutkia, kuinka historiaa voidaan nähdä eri tavalla oman näkökulman ja ajan kontekstin mukaan. Täysin. Tutkijoiden perintö on usein sekoitus löytöä ja häiriötä, mikä saa aikaan kiehtovan keskustelun etsinnön etiikasta. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää, että opimme näistä historiallisista esimerkkeistä varmistaaksemme, että nykyajan tutkimus- ja vuorovaikutustyöt suoritetaan kunnioittaen ja ymmärtäen. Oppitunti 28. Rakennusrakenteet. Ajattelin, kuinka niiden pitäminen paikoillaan puupylväillä on yleinen käytäntö Lounais-Yhdysvalloissa, erityisesti tietyn tyyppisissä rakenteissa.
Se on totta. Puupylväiden käyttö voi tarjota vakautta ja tukea erilaisille rakennuksille, kuten perinteisille koteille ja suojille. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka tätä tekniikkaa on käytetty sukupolvien ajan, usein mukautettuna alueen ympäristöolosuhteisiin. Täysin. Materiaalivalinnat heijastelevat käytettävissä olevien resurssien lisäksi myös siellä asuvien ihmisten kulttuurikäytäntöjä. On mielenkiintoista, kuinka nämä menetelmät voivat luoda vahvoja yhteyksiä maan ja sitä asuvien yhteisöjen välille. Kyllä, ja se korostaa myös kestävyyden merkitystä. Paikallisten materiaalien käyttö voi vähentää rakentamisen ympäristövaikutuksia. Olen samaa mieltä. Perinteisten rakennustekniikoiden korostaminen voi myös säilyttää kulttuuriperinnön ja edistää ylpeyttä paikallisesta käsityöstä. Ehdottomasti. Se on loistava tapa kunnioittaa menneisyyttä samalla kun mukaudut nykyajan tarpeisiin ja haasteisiin. Haluaisin mielelläni tutkia lisää näistä rakennuskäytännöistä ja siitä, miten ne muokkaavat Lounais-Yhdysvaltojen yhteisöjen identiteettiä. Oppitunti 29. Loman jännitys. He juoksevat alakertaan niin innoissaan. On ihanaa nähdä heidän kasvonsa loistavan, kun he ymmärtävät, että puumme alla on paljon lahjoja. Kyllä. Lahjojen purkamisen ilo ja sisällä olevan odotus on todella taianomaista lomakaudella. Täysin. Se on yksi vuoden kohokohdista, kun kaikki kokoontuvat juhlimaan ja jakamaan iloa. Rakastan sitä, kuinka antamisen ja vastaanottamisen henki tuo perheitä ja ystäviä lähemmäksi ja luo kestäviä muistoja. Kyllä. Ne pienet hetket, täynnä naurua ja rakkautta, tekevät lomakaudesta niin erityisen. Ja jännitys löytää jokaisen läsnäolon sisällä voi olla tarttuvaa, jolloin jokainen tuntee itsensä jälleen lapseksi. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää vaalia näitä perinteitä, koska ne muistuttavat meitä siitä, mikä on todella tärkeää yhteyden ja rakkauden. En voisi olla enempää samaa mieltä. Muistakaa tallentaa nuo hetket kameraan, jotta voimme muistella niitä lämmöllä tulevina vuosina. Se on hieno idea. Näiden juhlien dokumentointi antaa meille mahdollisuuden kokea uudelleen loman iloa ja nostalgiaa. Oppitunti 30. Ympäristöystävälliset valinnat. Ehdottomasti. Lisäksi kasvien ja ympäristön on hyvä valita kestäviä menetelmiä aina kun mahdollista. Olen täysin samaa mieltä. Ympäristöystävällisillä valinnoilla voi olla myönteinen vaikutus sekä terveyteemme että maapallon hyvinvointiin. Täsmälleen. Esimerkiksi orgaanisten lannoitteiden ja luonnollisten tuholaistorjuntamenetelmien käyttö voi auttaa ylläpitämään puutarhamme terveyttä. Kyllä, ja nämä käytännöt eivät hyödytä vain kasveja, vaan myös suojelevat hyödyllisiä hyönteisiä ja edistävät ekosysteemin biologista monimuotoisuutta. Uskon, että terveellisen ympäristön vaaliminen voi johtaa parempaan satoon ja elinvoimaisempaan puutarhaan pitkällä aikavälillä. Täysin. Kyse on tasapainon luomisesta, joka tukee sekä puutarhanhoitopyrkimyksiämme että paikallisia villieläimiä, jotka asuvat alueella. Olen innoissani voidessani toteuttaa kestävämpiä käytäntöjä omassa puutarhassani, tuntuu palkitsevalta vaikuttaa myönteisesti ympäristöömme. Se on hieno ajattelutapa. Jaetaan vinkkejä ja ideoita siitä, kuinka voimme molemmat parantaa puutarhaamme kestävästi. Haluaisin sen. Yhdessä voimme luoda kauniita tiloja, jotka eivät ole vain nautinnollisia, vaan myös hyödyllisiä ympäristölle.